Sen verran pitäisi morjes, otetaan uusi rekordi, koska aikaisemmin ääni kaiku, nyt mä laitoin asetukset kohdalle. Kiitos, että tulitte seuraa hommaa. Nyt olisi tarkoitus vähän keskustella siitä, että onko näin, että on tulossa sellainen iso invaasio, missä negatiiviset porukat tulee ottaa maapallon haltuun, vai olisiko niin, että taustalla olisi jo kauemmin vaikutettu, ja onko positiivisia vai negatiivisia vai molempia sitten väliltä. Niin tämä on se juttu, koska täällä on nyt Facebookissa ollut tämmöinen kuin Ihmiskunnan liittolaiset, joka vähän kieri eri jutuissa. Kansiin liittyy Facebookissa Suomen Galaktinen liittoryhmä, Telegramissa on myös Suomen Galaktinen liitto nimellä, ja sitten myös Discordistakin löytyy Suomen Galaktinen liitto nimellä ryhmä. Ja jos et löydä niitä ryhmiä, niin myös Suomen Galaktinen liitto.net ja sieltä sivustoalan osasta on ne kaikki linkattu. Mutta joo, tänne Suomen Galaktisen liittoryhmään nyt on linkattu useamminkin tämmöistä kuin Ihmiskunnan liittolaiset. Ja aikoinaan sitten, tämä on niin kuin eri kielillä, se on joku Humanities Allies tai jotain. Ja joskus tutustuin siihen, se on tosiaan eri kieliksi käännetty, löytyy Ihmiskunnan liittolaiset nimellä myös. Niin aluksi mä mietin, että onpas mielenkiintoinen, että tässä on taas uusi tämmöinen juttu. Ja he sitten kertoo siitä, että he on tämmöinen ihmiskunnalla näkymättömissä oleva positiivinen liittouma omien sanojen sanansa mukaan, mikä sitten on jossain, mä en muista missä se oli, oliko se niinku Saturnuksen renkailla tai jossain, tuolla vähän kauempaa Jupiterin renkailla tai jossain piilossa, ja että he ei vaikuta ihmiskuntaa muuta kuin nyt sitten lähettää viestejä meille. Ja että he on tarkkaillut kaimaa aikaa meidän toimintaa ja muuta. No vaikutti aluksi ihan mielenkiintoiselta, mutta sitten kun se viesti on nyky ainoastaan semmoista, että he ei hirveästi jaa mitään muuta informaatiota muuta kuin se, että nytten ihmiskunnalla on iso uhka ja me ollaan resurssit. Eli tämmöinen vähän pelotteluviesti, ja kyllä on negatiivisia porukoita, jotka haluaisivat ottaa haltuun, mutta ne on aina ollut täällä kauan vaikuttamassa taustalla. Kerron niistä vähän enemmän. Kun mä viime video oli niin hyvä, mutta ehkä nyt tulee parempi vielä. Mennään ehkä tuohon vampyyreihin ja drakoreptiliaaneihin ehkä kohta myös sitten. Se on yksi se tieto, mitä on. Mutta tällainen tosiaan viesti on tässä. Käydään tätä vähän läpi. Monet teknologisesti edistyneet ulkovarvon kansat ovat käyttäneet loppuun oman maailmansa biologiset resurssit. Nyt he eivät tarvitse pelkästään elintarvikkeita, mineraaleja, metalleja ja alkuaineita. Heillä on myös tarve biologiselle tuotteelle, joita ihmissuvussa on runsaan määrin. Joten kun joku kysyy, mitä he haluavat, oikea vastaus on, he haluavat sinun maailmasi ja sen resurssit. Ja he haluavat sinut ja sinun resurssisi. Tämä on kaikkien salaisin agenda, mutta sinun on tiedettävä se, koska tämä tekee rikkomuksen ymmärrettäväksi. Tämä on tämmöinen yleinen, ne viestit on aikalla tämmöisiä samanlaisia. Tässä on muutamia ongelmia, mikä mun mielestä vähän niin kuin särähtää, ei resonoi mulle, koska tulee mieleen semmoinen pelottelujuttu. Koska yleensä vähän laimi voitaisiin selittää. Tässä jos me käydään läpi vähän, niin mä sanon, että minkä takia tämä särähtää mulle. Monet teknologisten edustajien ulkovarojen kansat ovat käyttäneet loppuun oma maailmansa biologiset resurssit. Esimerkiksi ketkä, mitkä, mistä tässä puhutaan. Tässä ei mitenkään eritellä. Ja ovat käyttäneet loppuun oma maailmansa biologiset resurssit. Mitä tarkoittaa biologisilla resursseilla, ruoka, vilja? Siis, monet älykkäät edistyneet ulkovarojen kansat pystyy hoitamaan nämä asiat, ne pystyy kasvattaa. Ja plus ne pystyy sitten menemään toisille planeetoille, missä on paljon resursseja ja semmoisia, missä ei asu hirveästi porukkaa. Eli siellä saattaa olla vaikka hirveästi vaikka hedelmiä kasvaa, mutta siellä ei ole hirveästi niin kuin muita älykkäitä lajeja, niin sieltä voidaan sitten hakea. Et ei ole mitään järkevää tulla sitten maapalanetalla hakea niitä esimerkiksi. Mutta tässä nyt viitataan biologisilla resursseilla meihin ihmisiin ja käy näistä kohta vähän läpi. Nyt he eivät tarvitse pelkästään elintarvikkeita, mineraaleja, metalleja ja alkuaineita. Ongelma on siinä, että on planeettoja, jos on älykäs laji, mikä pystyy avaruusmatkailemaan, niin he pystyvät helposti hoitaa tuon asian. On planeettoja, mitkä on löydetty avaruudesta planeettoja, mitkä on täynnä kristalleja. Ne on pelkkää kristallia kautta timanttia. On planeettoja, millä on hirveästi kultaa ja kaikkea, mutta siellä ei ole elämää.
ei ole mitään järkevää tulla asutulle planeetalle hakemaan niitä resursseja ja taistelemaan mahdollisesti niistä ja ehkä menettää porukkaa, kun on todella paljon planeettoja, missä ei ole porukkaa ja mistä saa sit niitä todella helposti. Eli, ja näin tehdäänkin. Et ei sen takia maapallolle ei ole tultu niinku hyökkää noissa asioissa. On sitten aikoinaan täältä kultaa sitten mainattu ja ihmiset on auttanut sinä ja niin edespäin, mutta tälleen. Joten kun joku kysyy, mitä he haluavat, ketkä he, oikea vastaus on, he haluavat sinun maailmasi ja resurssit, he haluavat sinut ja sinun resurssisi. Ei. Täällä ei ole mitään erityistä tällä planeetalla. Vettäkin on niin monella planeetoilla, missä ei ole elämää, tai missä on niin kuin vähemmän elämää. Ja sitten, tämä ei ole mitenkään erikoinen planeetta. Me ollaan, niin kuin, meidän tiedemiehet on löytänyt jo niin kuin, pelkästään käsittääkseni tästä galaksista niin 10 000 kymmeniä tuhansia maapallon kaltaisia planeettoja, mitä kutsutaan eksoplaneetoiksi, eli planeettoja, millä on vettä, ja missä on mahdollista elämää, mutta meidän teknologia ei ole riittänyt se, että me voidaan sanoa, että onko niissä elämää vai ei. Mutta ketkä on ne he? Eli tässä on jätetty auki tämä, eli tämä luo sellaista pelkoa, että kaikki olisi niinku negatiivista. Mulla tulee ainakin sellainen fiilis siitä. Ja kun ei sanota mikä on, niin sitten tulee se tuntemattomuuden pelko myös. Eli tämä on sellainen tietynlainen red flagi mulle. Mutta kyllä, tässä on vähän totta, totuuden siementä, että meillä on jo täällä porukkaa, mitkä on niin kuin vaikuttanut taustalla, ja ne on ne repet, eli kutsutaan alfadrakoiksi, niistäkään kaikki on negatiivisia, mutta aika moni on, koska he tarvitsevat sitä verta, ja tämä menee pitkällä ihmiskunnan historiassa, me tiedetään tarinoita vampyyreistä, mutta me tiedetään myös faktoja vampyyreistä, eli Vlad Impaler, vai mikä se oli. Niitä oli ainakin pari semmoista tunnettua, mitä keskiajalla sitten teurasti ihmisiä, ja mitä sadistisemmin tavoina sitten joista verta, koska siitä saa sitä adrea. Ja ne sitten kuuluu tiettyihin sukuihin myös, millä on yhteydet sitten, ne on asunut linnoissa ja muuta. Dracula myös, miksikö hän on asunut linnoissa, no koska he on näitä rikkaita sukuja. Ja sitten sieltä on mennyt eteenpäin ja heillä on ollut tietynlainen valta ja ne on aina toiminut piilossa. Osa on tiennyt niistä ja niin edespäin, mutta sitten on myös monissa eri kulttuureissa on sitä verenjuontia ollut. Muun muassa myös maija-kulttuurissa ja asteekki-kulttuurissa on sitä ollut ja ollut erilaisia verirituaaleja. Ja se on ihan tunnettu historia. Mä koitan katsoa samalla tuossa, oliko tuossa mitään. Mä en ehkä tohon mene sen enempää. Mä pistän tuon kiinni, että mä kokean silmät hakeutuu sinne. Niin joo, suljen tuolta vähän välilehtiä pois ja niin edespäin. Joo, eli mitä mä tässä sanoisin, niin. Eli sitä on ollut, taustalla on vaikutettu ja sitten he on ollut yhteydessä sitten näihin repeihin ja muihin. Millä on se samanlaiset semmoset niinku sadistiset, onko tämä nyt oikea sana, psykopaattiset tavat, eli heidän värähtely on todella alhainen, ja he on tietynlaisia energiavampyyreitä, eli he tarvitsevat muiden ihmisten tuskaa, eli ne nauttii esimerkiksi kiduttaa muita ihmisiä, koska se tuo heille hyvää oloa. Meillä on myös se reptilian braini, ja meillä on myös osittain sitä samaa vaikutusta jonkun verran, minkä takia esimerkiksi koulussa sit kiustaan ihmisiä, koska ihmisiä, joilla on huono olla, ne saa hetkellisen palkinnon siitä, että ne näkee, että jollain toisella on huono olla. Ne unohtaa vähäksi aikaa sen oman huonon olon, mutta se ei paranna sitä omaa huonon olla. Ja aina pitäisi mennä siihen syyhyn ja purkaa se. Mutta joo, eli taustalla on näitä juttuja, ja ne on ne repet. Ja siellä on myös hyviä kyllä, mitkä sitten on pyrkinyt taistelemaan sitä järjestelmän vastaan ja muuta. Mutta tämä maapallon energia on noussut sitten päivältä päivältä nousee. Me ollaan päästy hirveästi asioissa eteenpäin, mutta samaan aikaan meitä on keinotekoisesti pidetty alhaalla. Eli mä kysyn nyt sulta henkilökohtaisen kysymyksen. Miten tää sun viimeiset 3 vuotta, onko ollut yhtään raskasta? Mä sanon henkilökohtaisesti, että tää viimeiset 3 vuotta on ollut mun elämäni raskaimmat vuodet henkisesti. Ja vuonna 2020 lautsattiin 5G. Kyllä.
Voitte vetää yhtälöllisyysmerkit siitä tai ei, mutta sanoin vaan, että silloin lautsattiin 5G. Ja sitten, onko sillä vaikutusta vai ei, en ota tässä kantaa, en sano. Mä vaan sanon, että olisiko. Me tiedetään, että eri taajuuksilla on vaikutusta. Jos joku sanoo, että eri taajuuksilla ei ole vaikutusta, niin laitapa uuniin sämpylä, laita se uuniin 200. Ne vastukset lämpee siellä. Joo, lämpökin on tietynlainen taajuus, mutta se ei ole. Okei, no se on lämpö. Lämpö lämmittää sen, joo, näin. Mutta tämä tarkoittaa ottaa esimerkkinä, koska laitapa mikroon se sama sämpylä. Ja laita se päälle 800 wattiin. Sieltäpä ei tulekaan lämpöä, siellä ei ole mitään lämpövastuksia, mitkä lämpee, vaan sieltä tulee semmoista säteilyä, taajuutta, mikä vaikuttaa niihin molekyyleihin, mitkä lämmittää sisältä sen ruoan. Eli se on taajuutta. Kaikki on taajuutta. Meidän ajatukset, meidän tunteet on taajuutta. Jos me laitetaan meidän päähän semmoinen juttu, millä pystytään mittaamaan aivoaaltoja ja muita, me pystytään näkemään, onko ihminen meditatiivisessa tilassa, onko se iloinen, onko se surullinen, onko se vihainen. Eli aivoalueet aktivoituu, sieltä tulee erilaiset hertsimäärät ja niin edespäin. Sitä voidaan mitata ja jopa ollaan lapsen kengissä siinä, että voitaisiin jo ruveta sanoja mittaamaan, eli lukea ajatuksia niin kuin taajuuksista, sanoja, objekteja tälleen. Sen verran, että ollaan esimerkiksi ihminen ajattelee kolmiota, niin näytölle on sitten piirtynyt sellainen pikselöitynyt about sellainen kolmio. Mutta sillä, että tunnistetaan siitä näytöltä, että se on tuon kaiuttimen. Huomataan siitä, että se on kolmio. Ja noita sitten, kun kehitytään enemmän, niin voidaan sitten tunnistaa sanoja ja niin edespäin enemmän. Mutta lähinnä nyt pystytään tunnistamaan tunnetiloja ja oletko meditatiivisessa vai väsyneessä vai oletko hereillä ja muuta. Niin tämmöisissä pystytään mittaamaan. Mutta niihin pystytään myös sitten, kun meidän aivot on vähän niin kuin radio tietyllä tavalla. Ne vastaanottaa taajuuksia ja ne lähettää taajuuksia. Eli me voidaan mitata, koska ne lähettää ja ne vastaanottaa. Ja sen takia me olemme se empatti, jos toinen itkee, niin meillekin tulee surullisempi olo, koska se taajuus vaikuttaa myös meihin, se surutaajuus. Käytän nyt sanoa taajuus, mutta tässä voitaisiin puhua myös värähtelystä, tunteista, energiasta, kaikki myös energia. Mutta joo, eli onko meihin vaikutettu? Koska se herääminen on se, mitä nämä repet pelkää. Koska silloin, kun tämä nousee tarpeeksi energiat, niin ne ei pysty täällä enää kauheasti olemaan, koska ne ei energiteettisesti ole sopivia tänne, kun ne tarvitsee sen alakuloisuustajuuden, että niillä itsellä on onnellinen olla. Valitettavasti ne on sellaisia energiavampyreitä, ja mua käy vähän niin kuin säälikseen, että täytyyhän niidenkin elää ja muuta, mutta se aika on tullut ohi, että meitä kirjoitettaisiin täällä sen takia. Mutta sen takia on nämä keinotokiset jutut, ja miten tämä kuu sitten, se on aina tietty puoli on meitä kohti, ja sitä puhutaan, että se olisi tuotu silloin, että on historian kirjoituksia, missä puhutaan, että siinä tiettynä aikana kuusit tuotiin tänne. Aikaisemmin ei ollut kuuta, sitten se tuotiin. Että olisiko sieltä lähetetty jonkinlaista tiettyä taajuutta myös sitten. On mahdollista. En sano, että näin olisi, mä sanon, että se on mahdollista. Ja tämä on se pointti. Eli taustalla on niitä, mitkä tarvitsee sitä. Mutta kuten Elena Danaan ja muut kontaktilähteet on kiertonut, niin näitä on puhdistettu todella paljon. Marsissa on tehty operaatioita, kuussa on tehty operaatioita, sieltä on poistettu repejä pois. Sitten on näitä Orion porukkaa on poistettu myös, jotka on toiminut näiden repejen kanssa myös näissä projekteissa. Ja sitten maan alla on sitten näitä poistettu myös paljon, eli puhdistusprojektit on toimineet siellä aika paljon. Eli jos nyt puhutaan niistä, että onko hyviä ja pahoja. Että tuommoinen viesti, että he, ketkä he. Että tuommoinen viesti, että he, että jos nyt he tulee tänne, se on invasio ja he haluaa meidän resurssit ja he haluaa tappaa meidät ja muuta. Niin toi on bullshittia. Toi pelaa niiden negatiivisten bussiin. Siinä ei erotella, kenestä me puhutaan ja siinä lähinnä niin kuin koitetaan hidastaa sitä herämisvaihetta, kun ne positiiviset tulee tänne. Kenellä on ylivoima? Jos puhutaan repeistä ja sitten Orion porukoista. Ja sitten siihen kuuluu Nekumakio. Oliko se siinä Niitä oli kaksi myös muuta semmoista. Siakaara ja Nekumakki. Toinen niistä oli niin kuin negatiivinen tavallaan voidaan miettiä silleen. Ja sitten, koska
aina yksilöitä, mutta ne on toiminut kuitenkin näiden repejen kanssa. Mutta sitten on tämä Siakar. Mielestäni Nekomakki oli se, joka uhkaa Siakari, mutta on kuitenkin enemmän sitten näiden galaktisen puoleen, mutta ne ei kuulu galaktiseen liittoon. Kuitenkin pointti on se, että galaktisella liitolla on ylivoima. Siihen kuuluu noin, se luku vaihtelee vähän, mä en tiedä sitä tarkkaa lukua, mutta se on noin 50 eri avaruuskulttuuria. Siihen kuuluu pleidalaiset, andromenalaiset, Nebu. Kuulisiko Nebu siellä? Siriuslaiset. No nämä niinku tunnetuimmat, niitä on paljon sellaisia, mitä mä en pysty tässä nimeen, enkä tiedä kaikkea. Mutta ja mä opiskelen itsekin tässä, kuten huomatte, niin pitää opiskella lisää, että muistaa, mikä kuuluu mihinkin. Pitäisi hankkia se Elanatanainen kirja, missä on hyvin sitten käynyt niitä läpi. Mutta joo, niin siihen kuuluu kuitenkin noin 50 positiivista ja vähemmän positiivista lajia, mutta kuitenkin kuuluu tämmöiseen liittoomaan, eli se on diplomaattinen liittooma eri avaruuskulttuureista, johon mahdollisesti tulevaisuudessa sitten maapalloporukka liittyy, kun ollaan päästy tässä vaiheesta eteenpäin. Eli pikkuhiljaa päästään siihen vaiheeseen, että me tiedetään, että täällä on jo ollut porukkaa, mitkä on vaikuttanut, ja on tietynlaiset galaktiset lajit, että tänne ei saa tulla niin vaan porukkaa näkyvästi, tänne ei saa näkyvästi tulla, koska meillä on oma vapaa tahto. Ja me ollaan vielä kehittyvä planeetta, että meillä on vapaa tahto myös olla uskomatta näihin, joka ollaan huomattu täälläkin todella, että on vapaa tahto olla uskomatta myös. Sen takia näkyvästi ei voida vaikuttaa ja okei, julkaista jotain videota tai lasketua tuonne näkyvästi. Yksittäisesti ollaan tehty enempiä, isompia pienempiä projekteja, mutta ei sille isommin. Niin eli tää on se homma. Ja mitäs muuta? Koitan miettiä. Tässä oli jotain, mitä mun piti sanoa, muistan nyt. Niin, eli on semmoinen niin sanottu Prime Directive. Tästä ei nyt ole parempaa sanaa, koska tämä on Star Trekistä. Mutta näillä on samanlaiset protokollat, eli näkyvästi ei saa vaikuttaa. Ei saa jakaa videoita, kuvia, ei saa niin kuin jättää objekteja ja muuta silleen. Niitä on jonkin verran on niin kuin mennyt asiat välillä ohi, mutta eli niistä löytyy kuvia ja videoita myös, mutta vähemmissä määrin. Ja tämä on se, mitä niin kuin on tässä tapahtunut, ja taustalla on hirveästi kuitenkin porukkaa. Ja esimerkiksi playerilla ja muut, ne pitää huolta siitä, nämä galaktinen liitto, että tänne ei tule niin kuin porukkaa. Tämä on niin kuin ollut karanteenissa, tänne ei saa juuri näiden protokollin takia muun muassa tulla muuta kuin tietyin määrin, tiettyyn sopimuksiin, tiettyyn paikoin, tiettyyn protokollin, eli näkyvästi muun muassa ei saa tulla niin edespäin. Ja eli semmoista aikakautta me ollaan eletty, mutta nyt me ollaan pikkuhiljaa enemmän tullaan tietää sitä, täällä on leijalle jotain, mutta sama. Niin tullaan enemmän tietämään se, että täällä on porukkaa vaikuttanut taustalla, ja sitä on niitä aina salailtu ja peitelty armeijan taholta ja muuta. Mutta niitä on täällä jo. Ja sitten kun ne näkyvämmin tulee, niin ne luultavasti tulee olla niitä positiivisia. Siinä on pieni mahdollisuus siihen johonkin negatiiviseen invasioonkin, mutta galaktisella liitolla on ylivoima, eli tässä ei ole sitten pelkoa, että ne tulisi, koska täällä on enemmän positiivista porukkaa suojamassa. Muun muassa vähän aikaa sitten on tullut tähän meidän maapalloa kiertävälle radalle 3 valtavaa emoalusta, mitkä on kloukattuina, ja ne on aika isoja. Ja niissä on tietysti antigravitaatiokentät ja muut päällä, että ne ei niin kuin vaikuta vuorovesiin, että jos tulisi 3 kuun kokosta, niin täällä olisi aikamoiset aallot, jos ei olisi niin kuin antigravitaatiot ja muut käytössä, mitä ne muutenkin totta kai käyttää, koska ne ei nyt pensalla toimivia vehkeitä ole, kuten porukka tietää. Joka on aika tyhmä, että no, me ollaan vielä itse semmoinen laji, että me lähetetään kuuhunkin pensalla toimivia vehkeitä ja uskotaan, että ne pääsisi sieltä jotenkin vielä takaisin, että se pensa riittäisi joku, mitä kuuhun matkaa, 200 000 kilsaa vai mitä se oli. Sinne riittäisi jotenkin pensat ja takaisin. No okei, joo, sit ei tarvitse kuin lähettää ja takaisin, katso, sehän jää leiju sinne, niin se menee sillä momentumilla eteenpäin, koska siellä ei ole kitkaa. Mutta joka tapauksessa se, että sieltä voitaisiin lähettää takaisin moduuli ylös ja se jotenkin tarttuisi sen rakettiin uudestaan. Ja että se toinen kiertää kuuta ja toinen on täällä, sitten se jotenkin yhtäkkiä just osuu sellainen peltipurkki. Ja että siellä olisi vielä nämä tyypit ja sitten joku vielä kuvaisi, niin tämä on vanha juttu, kyllä tiedätte se homma, mutta joo. Mutta positiivisen suuntaan ollaan menty ja koko ajan positiivisemmalla energiat nousee ja samaan aikaan keinotovista meitä koitetaan pitää alamissa energioissa, jotta me ei päästä siihen vaiheeseen. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun meidän energiat nousee tietylle tasolle,
Sillä ei ole aikataulua. Se ei ole mikään päivä, että se olisi nyt 2023 tai huomenna tai viikon päästä tai 2030. Ei ole mitään aikataulua. Vaan sitten kun energiat nousee. Eli kun tiettyjä asioita tapahtuu, niin sit tapahtuu tiettyjä muita asioita täällä niin kuin planetaalisesti. Lähtee ne projektit eteenpäin, että me voidaan suorittaa ne. Sitten kun ne lähtee eteenpäin, me ollaan saavutettu tänne, se energiat nousee enemmän. Sitten täältä voidaan aloittaa se projekti, että täältä tulee ne avaruusporukat. Kun ollaan se tietty risteys saavutettu niissä energioissa, sitten lähdetään. Sitten se nousu vielä tulee isommaksi ja isommaksi, ja tarkoittaa sitä, että sitten se negatiivinen järjestelmä tuhoutuu. Silloin enää ei pysty tulemaan tänne niin kuin näitä vampyyreitä ja muita. Ja siinä vaiheessa me ollaan jo, sitä ennen me ollaan ollut vasta suurin osa ainakin näistä meidän negatiivista poliitikoista, mitkä on ollut sitten näiden kanssa mukana epäsuorasti. Suurin osa esimerkiksi meidän poliikot tuolla, niin ei ne tiedä, että ne on repeän kanssa tekemisissä. Ei ne niin kuin suorasti ole. Ne on jonkun isojen firmojen kanssa tekemisissä. Siellä on sitten Sörökset ja Sörisset ja Pörris ja muut. Rötsikset on siellä ja Sörikset ja Vanguardit ja Blackrockit. Ja ne omistaa sitten Alma-mediasta ja Sanoma-mediasta paljon ja ne vaikuttaa sitten rahallisesti eri tavalla juttuihin. Ja Suomi on kohta konkurssissa ja muuta. Ja tiedetään, näinhän nämä hommat menee, mutta nämä johtaa koko ajan positiivisempaa ja eteenpäin. Muistetaan pitää meidän oma energia ylhäällä, se on todella tärkeää. Ja tässä välissä mä haluan kiittää kaikki, ketkä on lahjoittanut, aivan mahtavaa työtä teette. Haluan kiittää kaikki, ketkä on katsonut mun videoita, kiitos, teette todella mahtavaa työtä. Haluan kiittää kaikki, ketkä on jakanut mun videoita, ootte aivan mahtavia. Suomen Galaktinen Liitto hallitsee edelleenkin avaruusuutisointia, exopolitiikka.fi hallitsee avaruusuutisointia, Fufora, Suomen UFO-tutkijat tekee hyvää työtä. Meidän mediasta ei ole mihinkään, ei ne kerro tämmöisistä jutuista. Sitten kun armeija pitää jonkun kongressin, niin kuin mistä ketä tahansa pystyy jakamaan tietoa siitä, niin sitten he kyllä herää. Kyllä me tiedetään, kaikki tietää, että armeija on lähinnä ollut se aparaatti piilottaa sitä tietoa. Ihan Roswellista lähtien on tarkoituksella on piilotettu ja vääristelty ja valehdeltu, että on saatu ihmiskunta pysyä enemmän unessa. Me ei olla yksin, me ei olla koskaan oltu yksin. On meidän aika herätä ja muistaa meidän tehtävä. Muista sun tehtävä. Miksi sä oot syntynyt tälle planeetalle sieltä unohduksen verhon kautta, että sä et muista normaalisti sun entisen elämän? Miksi sä oot tullut tänne? Koska sä oot niin vahva, että sä pystyt tekemään sen. Sä oot niin vahva, että sä oot pystynyt tulemaan tänne vaikuttaa. Jakaa tätä informaatiota. Jakaa sun energiaa. Sun ei tarvitse välttämättä luennoida tehdä videoita, jos se ei tunnu susta siltä. Vaan sulla, tiedätkö, jollain on se tehtävä, että se vaan on, ja se vaan on läsnä jossain, niin se energia on niin kuin nostattamassa energioita. Voidaan jakaa tietoisuutta, voidaan jakaa energiaa. Energia voidaan jakaa eri tavoilla, läsnäololla, tietoisuudella, puhumalla, kysymällä, jakamalla videoita, mitä tahansa. Herätkää siihen omaan tehtävään. Nyt on sun aika herätä. Ja herää siihen omaa energiaa. Ota se oma energia haltuun. Älä anna sitä aina muille pois. Sä et tarvitse muita. Sun pitää herättää se oma energia. Anna itsellesi aikaa. Muista levätä. Pistä välillä somet kiinni ja meditoi vartti. Oon vaan, tiedätkö. Annat vaan itsellesi. Oot vaan. Annat vaan itsellesi aikaa. Ei sun tarvitse tietää kaikkea. Nykään se on se informaatio overload on osa tätä energiamatriksia vielä, sitä alakulomatriksia. On se informaatioaddiktio on myös yksi, mikä on vahva tässä. Se on niin vahva, että täytyy saada tosta 2 sekuntia, tosta 2 sekuntia, tosta 3 sekuntia, tosta 10 sekuntia. Nyt vois katsoa tästä tunnin videoa. No mä katson samalla siellä Instagramiin. Siinä ei ole mitään järkeä. Kiitos. Tiedätte, videolla on tiedot. Saa liittyä ryhmiin, saa lahjoittaa, saa jakaa virta, saa tykätä. Pääset, sä katoit videon. Hieno homma. Te olette aivan mahtavia. Kyllä sä pärjäät. Me pärjätään. On aika liittyä yhteen, hei. Nähdään jossain Turun puistoissa ja muuta, tiedätkö sä.
Pidetään joku tähtisevemiitti johonkin puistoon, mikä on täysin ilmanen. Tiedätkö, mä en tiedä, on kaiken maailman konferensseja on tulossa, se on hieno. Hengen tiedonmessut on tulossa, mahtava juttu. Nyt oli tulossa joku toinen konferenssi, missä on todella isoja nimiä. Gosia on siellä muun muassa. Tuomas Kytömäki on puhumassa. Siinä oli mielenkiintoiset aiheet. Sitten siellä oli muitakin, mä en nyt valitettavasti muista. Heikki Kulju taisi olla. Teet tämä mahtavaa, tätä työtä kaikki. Hieno, että tämmöisiä on. Mutta siinä on aina semmoiset, kun ne on aina jossain. Ja sitten pitää saada mennä johonkin. Sitten on kaikki yöpymiset. Liput maksaa kaikki. Mä tiedän, että kaikille ei ole rahaa siihen. Niin järjestetään johonkin, tiedätkö sä vaan joku miitti johonkin puistoon. Voidaan järjestää eri paikkakunnille. Tampereelle, Turkuun, Helsinkiin. Ottakaa idea haltuun. Järjestää omalle paikkakunnalle muutaman tunnin kesäavaruustähtisemmän piknikki. Sillä että kaikki, mitkä on niin kuin avaruuskulttuuri kiinnostuneen, niin tervetuloa paikalle, koetko olevasi tähtisiemen, koetko olevasi avaruushörhö, jotain, niin tervetuloa tänne, ota mukavammat keksit, omat juotavat, niin edespäin. Ajattelin, että tämmöisen voisi Turussakin järjestää, jos kiinnostaa, niin pistäkää viestiä, niin järjestetään tämmöinen. Olisi tuossa kesäkuussa esimerkiksi. Mä haluan nähdä, mitä tapahtuu, kun samahenkiset jakso on mestoilla, ja sitten on näitä kaikkia konferensseja, missä voi kerätä sitä informaatiota, siellä voi sitten kanssa tutustua ja muuta. Mutta niin, tälleen. Tämmöisiä ajatuksia, mitä mieltä olette. Tai ennen kuin mä oon lopettanut tämän videon niin muutaman kerran jo, ja tässä on varmaan... Joo, kiitos tälleen, ja sitten taas tulee uusi ja sitten kiitos, ja taas tämä on mun tapa, että niin kun, jos katsoit tänne asti, niin oot päässyt pitkälle. Pääsit pitkälle. Propit siitä. Jos katsoit videon loppuun asti, kirjoitat tuonne kommenttiin, niin... Pääsit tähän loppukängiin. Pääsitkö loppukängiin asti? Pistä siinä, että pääsit loppukängiin asti. Jos... Mä tiedän. Älä pistä. Ihan turha. En mä tiedä. Kyllä se jotain algoritmia auttaa, jos sä laitat. Mutta hei, ihan sama. Pidetään lippu korkealla. Ottaa vaan mahtavia. Ja, nostetaan energioita. Muistakaa meditoida. Ja paljon kaikkia suunnitelmia mulla. Ehkä mä en sano niitä suunnitelmia, koska sit monesti käy sille, että ne ei toteudukaan, kun sanoo ne. En tiedä, mutta on tapoja nostaa omia energioita just sillä tavalla, että oo itsellesi armollinen ja puhu itsellesi hyviä asioita. Kyllä sä pystyt, tiedätkö? Mä tiedän, että sä pystyt siihen. Mä tiedän. Se on aivan mahtavaa. Tiedätkö, sulla on voima ollut tulla tälle vitun paskalle planeetalle, niin kyllä sulla on voima niin kuin vastautat vasta energiaa aina kulkeessa sun läpi ja tiedätkö? Pistää tätä hyvää musiikkia soimaan. No niin, nyt viidettä tai jotain kertaa. Morjes.